Vain henkilökunnalle staff only. Onko tää kauppa? Ja täällä on ollut siellä kauppaa, siellä on jymyä ollut. Siitä. Täällä on ollut kauppa. Tää on ollut pieni kauppa silloin. Kyllä. Täältä on näkkileipää, kuule arkileipää, varmasti hyvää hapanta. se on ollut silloin, kun ei muutakaan ole saanut. Hyvä, että on ollut leipää. Ihana vaakasi. Saappaita on ollut. No on. Saappaitakin on ollut myynnissä, piipputupakka. No on varmaan ihan hyvät jalassa. Varmasti onkin joo, mutta koko ajan ei välttämättä olisi enää nykypäivänä. No niin. Lähdetään takaisin päin. Siellä on okapöytä, suolaa löytyy, sitten Jukka, piipputupakkaa, sampona tulitikkuja, kirveitä, näkkileipää, saappaita. Siinä on vaaka. Tällä on aikanaan punnittu tämä tuotteen määrä ja sitten se on Lahden vaaka, eli se on tehty Lahdessa. Eli siellä missä minä asun. Huomasitko tuttuja kylttejä? Katsopas. Lahden vaaka, se on sieltä mistä me ollaan, niin kuin asutaan, niin sieltä. Eli se on lahtelaista tekelettä.